Huomenta vaan kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa DataHubin vuoden viimeiseen ajankohtaiswebinaariin. Katsotaan täältä vielä, että saadaan diat vaihtumaan. Eli äänessä meillä tänään itseni eli Kerttu Korpelaisen lisäksi on Esa Pietarinen, Tommi Peltomo sekä sitten Jyrki Autio. Eli monta puhujaa tänään äänessä. Ja webinaari etenee ihan tututusti, eli kysymyksiä voi koko webinaarin ajan esittää sieltä kysymystyökalun kautta ja vastataan niihin sitten mahdollisuuksien mukaan tässä webinaarin lopussa. Ja jos saadaan paljon kysymyksiä, niin sitten toki myös kirjallisesti voidaan vastata, kunhan toimitetaan sitten tämän webinaarin tallenne ja esitysmateriaali niin siinä yhteydessä. Ja tokihan meille kysymyksiä voi aina myös tuolta tukipalvelun kautta lähettää, eli tuolta support.datahub.fi-osoitteen kautta. Ja totutusti niin myös tuolta DataHub-palveluista sitten löytyy tämän webinaarin jälkeen sitten tallenne. Ja agendan puolesta tosiaan tähän alkuun Esa tulee käymään teille vähän vielä kenraaliharjoituksen tuloksia läpi. Ja sitten Tommi pääsee ääneen tietokonversioasioiden puolesta ja mitä niissä pitää huomioida sitten käyttöönotossa. Ja Jyrki esittää sitten käyttöönoton aikatauluja ja mitä valmistautumista tulee tässä vielä tehdä. Ja itse lopuksi vielä sitten kerron meidän ensi vuoden viestintäsuunnitelmasta teille. Mutta pidemmittä puheitta päästetään Esa ääneen. Niin, hyvää huomenta kaikille. Tosiaan täällä äänessä tänäkin aamuna Esa Pietarinen. Ja käydään vähän läpi tätä meidän kenraaliharjoituksien tuloksia seuraavaksi. Ja jonkinnäköinen viive tässä napukassa. No niin. Joo, käydään aluksi tämä kenraaliharjoituksen näitä painopisteitä, mitä me oltiin alun perin tähän niin asetettu, että mitä tässä kenraaliharjoituksessa on pääsääntöisesti tarkoitus käydä läpi ja testata. Ja ensimmäinen tavoite tällä oli, että varmistetaan nämä käyttöönottoon liittyvät tehtävät silleen, että pystytään siirtymään product-prosessien käytöstä DataHub-prosessien käyttöön ilman vakavia häiriöitä. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä runbookin mukaista suunnitelmaa, eli että kaikki toimii sen runbookin mukaisesti ja se sitten vie meidät onnistuneeseen käyttöönottoon kaikilla osapuolilla ja DataHubissa. Ja katsotaan vähän myöhemmin, sitten, miten meidän näissä kävi, mutta käydään alkuun läpi nämä, että mitkä nämä olivat nämä meidän painopisteet. Sitten yhtenä painopisteenä oli vielä vähän niin kuin mitä Tuko 1 ja Tuko 2 oli, niin edelleen kehassa, niin että osapuolet varmistaa tämän oman liiketoiminnan jatkuvuuden. Eli riittävällä määrällä tuotantotapahtumien simulointi, eli kaikki pääsee siihen varmuuteen, että on sitten valmiina siihen DataHub-maailmaan, kun ensi vuonna sitten DataHub-käyttöön otetaan. Sitten yksi merkittävä tavoite, että jakeluverkonhaltijat toimittaa täyden mittakaavan mittaustiedot DataHubiin sen B2B-rajapinnan kautta, eli siellä DH211-prosessilla, eli että saadaan päivittäin ne kaikki mittaustiedot edelliselle päivälle ja kaikki korjaukset niin kuin tuotannossa tuleekin saada. Ja viimeisenä sitten tässä oli tämä, että myyjät myös pystyy noutamaan nämä mittaustiedot, eli että ne välityssanomat ei kerry sinne DataHubin jonoihin tukkimaan sitten, vaan ne saadaan purettua ne sanomajonot ja myyjät saa mittaustietonsa. Joo, lähdetään sitten käymään näitä tuloksia läpi. Eli käydään eka tämä niin sanottu rampuksuunnitelma onnistuminen ja siirtymä tästä prodateista DataHubiin. Niin heti harjoituksen alussa niin päästiin maaliin tämän kanssa, eli yhteyksien muodostus DataHubiin onnistui. Eli kaikki osapuolet saatiin integroitua DataHubiin onnistuneesti, joka on tietysti ihan perusedellytys DataHubin käytölle. Myös tietokonversio tänne Tittaan ja sitten
sitten tietojen lataukset datahubiin onnistuivat suunnitelman mukaisesti, eli siinä sitten päästiin maaliin. Maaliin sitten lopulta ihan todella hienosti ja jopa vähän edellä aikataulusta, eli me oltiin vähän nopeammin valmiina sitten datahubin päässä, kun ehkä oli suunniteltu. Tässä on semmoista hyvää lisää semmoista varmuusaikaa siihen varmistaa vielä, että kaikki on hyvin. Ehkä vähän keltaisemmalla värillä tämä, että tähän puskureiden purkuun, mikä oli sitten seuraava näiden tietolataustojen jälkeen, niin siihen osallistuttiin vaihtelevasti. Että oli ihan vain pari osapuolta, jotka ihan pystyi sitten täydellä mittakaavalla toimittaa sitä tapahtumaa datahubiin. Tässä toki oli taustalla se, että oli tarve eka tuotannosta viedä testiympäristöön niitä tapahtumia ja sieltä sitten ampua niitä datahubiin, niin toki siinä oli tämmöinen tekninen vaikeus, mutta hyvä, että saatiin ainakin parilta semmoinen täyden mittakaavan suoritus ja sitten muilta sitten tuli vähemmän, joilla oli sitten enemmän kuin toisilla ja toisilla oli aika vähän, että se vähän vaihteli sitten, että miten tähän osallistuttiin, mutta datahubin päässä me kyllä nähtiin, että ihan riittävää niin kuin meidän kannalta ainakin, että nähtiin, että volyymia saatiin, varsinkin kun siellä oli vähän ylimääräisiä mukana. Mittaustiedon loppulatauskin onnistui sitten lopulta, eli silloin kun siinä on käyttöönotto viikonloppuun lauantaina, niin sitä alettiin mittaustietoa lataa sisään. Eli me saatiin siinä lauantaina noin 10 tunnissa ihan valtaosa kaikesta siitä mittaustiedosta, mitä oli suunnitelman mukaan saatava. Eli siinä oli se, oliko pari viikon mittaustiedot, mikä se tarkka jakso olikaan, niin saatiin kyllä datahubin sisään tosi hyvin jo lauantain aikana. Siinähän suunnitelmassa on semmoista vara-aikaa ihan sunnuntain loppuun asti, että saataisiin ne sunnuntaina lopussa niin aivan viimeistään sisään, mutta saatiin jo lauantaina melkein kaikki. Mutta kuten monet varmasti muistaa ja tietää, niin siinä oli ongelmia sen mittaustiedon kuittaussanomien ja välitystietojen kanssa siinä käyttöönottoviikonloppuna, jota sitten ratkottiin vielä maanantainakin. Ja toki aiheutti harmia niin meille ja verkkoyhtiölle ja varmaan vähän myyjillekin. Ja, onneksi saatiin se sitten korjattua. Meillä se pian selvitys alkoi siinä heti lauantaina ja sitä sitten korjailtiin. Ja onneksi saatiin silleen, että saatiin jatkettua harjoitusta ihan hyvin. Mutta tästäkin on selvitykset tehty, korjaukset korjattu ja eteenpäin mennään. Ja sitten ylipäätään tämä käyttöönotto eteni ihan suunnitellun aikataulun mukaan, joka oli ihan merkittävä onnistuminen. Eli Rampuk toimii ja kaikki pystyy sen mukaan toimimaan. Jep. Sitten oli tämä jatkuvuuden varmistaminen, NS-markkinasimulaatio. Datahubin näkökulmasta prosessit toimivat hyvin. Uusia toiminnallisia virheitä löytyi vähän, että onhan meillä Tuko 1 ja Tuko 2 alla, niin tässä vaiheessa hyvä, että näyttääkin sitten, että näiden uusien löydettyjen virheiden lukumäärä on laskusuunnassa. Että niitä ei enää paljon löytynyt. Mutta se, mistä ehkä katsotaan vielä tuossa vähän noita tapahtumamääriä, niin useammalla osapuolella oli haasteita tämmöisten ekstra-sanomien lähettämisen kanssa, eli datahubiin tuli sitten aika massiivisia määriä asiakastietoja, sopimustietopäivityssanomia, ja niitä tuli paljon enemmän kuin mitä me oltiin ennakoitu, ja näitä tosiaan sitten näkyy noissa meidän datahubin saamissa tapahtumamäärissä, ja katsotaan kohta niitä. Sitten kaikenlaisten teknisten virheiden ja validointi, muiden näiden prosessivalidointivirheiden määrä saatiin hyvin laskuharjoituksen aikana, että siinä alussa oli enemmän, mutta sitten niitä sitten selvästi vähemmän sitten siinä harjoituksen loppupuolella. Osapuolet osallistuivat harjoituksen pääosin aktiivisesti, joka oli todella hyvä. Saatiin onnistunut harjoitus, kaikki osallistui. Ja tuossa tuollaisen lukuna niin saatiin tukipalveluun meille noin 600 palvelupyyntöä, joka on ihan hyvä määrä. Tosin jonkun verran oli kommentteja, että olisi enemmänkin voinut tulla meidän puolelta, mutta ihan hyvä määrä silti, ja me saatiin niihin mielestämme aika hyvin kyllä nopeasti vastattuakin. Ja sitten tämän lisäksi niin ihan me Fingridillä täällä oma-aloitteisesti operaattorit ja kaikki, jotka harjoituksessa meillä oli mukana, niin kontaktoi osapuolia 106 kertaa suoraan, eli valvottiin myös osapuolten suoriutumista ja otettiin suoraan yhteyttä, jos
jos nähtiin, että ongelmia on eikä niihin ole vielä reagoiduttu. Ihan jo ensimmäisenä kysymyksenä, että oletteko huomanneet, että teillä on tämmöinen ongelma. Sitten mittaustietojen osalta. Eli kaikki jakeluverkot pystyvät toimittamaan nämä täyden mittakaavan mittaustiedot aikarajojen puitteissa, joka on todella, todella hyvä käyttöönotto ajatellen. DataOpin suorituskyky mittaustietoprosessien osalta oli hyvä, eli tältä osin ei missään vaiheessa ollut huolenpäivää, mutta tietysti nämä suorituskyky on hyvä silloin, kun ei ole mitään häiriötä menossa. Tai ylipäätään suorituskyky on kyllä koko ajan hyvä, mutta ne, varsinkin nämä kuittaukset ja välityssanomat, se viive, toki se on sitten huono, kun tämmöinen häiriö on päällä. Se on sinänsä ei suorituskykyyn liittyviä häiriöitä, mutta kuitenkin näkyy viiveinä. DataHubissa on kiinnitettävä lisää huomiota näihin päivitystoimenpiteisiin, ja tällä nyt viitataan varsinkin siihen 7.12. tapahtuneeseen häiriöön, missä sitten meillä oli päivitystoimenpiteitä käynnissä, ja vähän siinä tapahtui erilaisia asioita yhtä aikaa, ja se sitten johti siihen, että ne mittaustietoprosessit taas lakkas täysin toimimasta, ja sitten niitä korjattiin, jatkettiin sitten harjoitusta päivällä, saatiin homma korjattua ja todettua, että homma taas toimii. Niin ei tarvinnut virheeseen lopettaa. Ja lopulta vielä kaikki myyjät noutivat nämä DataOpin välittämät mittaustiedot tosi hyvin, eli ei mitään semmoista ongelmaa, mitä näissä tukoharjoituksissa oli aiemmin. Sitten tässä vähän näitä tapahtumamääriä, eli tässä ei sitä käyttöönottoviikonloppua ole, mutta näkyy sitten tämä muu jakso siitä simuloidusta go liveista alkaen, niin täällä isommat piikit on näitä keltaisia ja tumman sinisiä, jotka käytännössä on ollut sitten asiakastieto ja sopimus, näitä tietopäivitystapahtumia, ja tosiaan me ei tämmöisiä lukumääriä ollenkaan ennakoitu, ja nyt on tässä keskusteltu jo joku tovi ryhmissä ja sisäisesti, että mistä nämä lukumäärät nyt juontaa juurensa, ja epäilen, että siellä on kaikenlaista taustalla ihan siitäkin, että ei ehkä ole ihan täysin vielä sisäistetty, miten nämä DataHub-prosessit toimii ja mikä päivitys pitää milloinkin laittaa DataHubiin, ja sitten voi olla järjestelmäpuolen asioita ja näin, mutta tästä vaan sen verran todettava, että nämä lukumäärät on sen verran korkeita, että jos tämmöinen jatkuu niin kuin viikkokaupalla, niin sit se edellyttää jonkinnäköistä toimenpidettä myös tätä, niin kuin, että näitä tapahtumamääriä pitää laskea tai tietokantoja pitää skaalata ylöspäin tai jotain. Eli siinä määrin me kyllä seurataan, että mistä nämä tulee, onko nämä ihan oikeita vai onko nämä virheellisiä, että näitä tulee näin paljon ja pitää selvittää asiaa, mutta ei sinänsä mitään kriittistä huolta vielä tässä vaiheessa. Paljon tosiaan tuli noita päivityssanomia. Ja sitten validointivirheitä tässä, varsinkin tässä siinä ekana maanantaina lähemmäs 40 000 validointivirhettä ja siitä sitten alaspäin päästiin siinä sitten, että kyllähän noitakin jonkinnäköinen määrä sitten tuli. Avoimia havaintoja. Meillä on nyt tämmöinen uusi versio tehty DataHubista 1.8.1, jossa on sitten otettu mukaan, on tehty tämmöinen versio, missä on nämä kehan aikana, kenraaliharjoituksen aikana tehty korjaukset, niin on viety ne nyt sitten tuonne versiohallintaan ja korjattu näitä kehässä löydettyjä vikoja, niin siitä nyt uusi versio. Siitä tullaan nämä julkaisutiedot julkaisemaan palveluportaalissa ja nämä asennetaan sitten järjestelmätoimittajille noin testattavaksi markkinaosapuolille. Tiedossa olevien virheiden lista tulee jatkossa ylläpitämään DataHub-tukipalvelussa, ja sitten tuossa on listattu yksittäisiä asioita, tai muun muassa asioita, mitä vielä täällä selvitellään ennen käyttöönottoa. Siellä on timeout-ongelmia ja näitä, just näitä mittaustietohaasteita ja mitä ESETin sanomissa oli vähän virheitä ja tämän tällaista, niin näitä selvitellään. Sitten vielä tässä palautet sinne toimialan suuntaan, eli tässä näkyy, mitä projektopista on kuittailtu, että tässä on näitä, mitä on varmistettu, että sisäänmuutto toimii ja prosessit toimii näin, niin tässä myyjien osalta, eli selkeästi isosti vihreitä on, että on saatu hommia toimimaan, joillain on vähän punaisia, että vielä on tekemistä ja osa on sitten ilmoittanut, että heillä ei näitä tapahtumia ole, eli se on noin harmaat, mutta kiitokset kaikille, aktiivisesti näitä on päivitetty. Ja verkkojen osalta vielä sama, vähän ehkä enemmän vihreitä
vähän ehkä, mutta muuten aika lailla samannäköistä. Ja sitten lopuksi tässä yleinen palautekyselyn tulokset, eli mitä kysyttiin teiltä palautetta, että miten meni. Niin, olemme kyllä ainakin täällä päässä hyvin, hyvin tyytyväisiä tähän, eli toi suurin palkki tuossa 88, mitä hyvin hoidettu, mutta hieman parantamisen varaa. Sitten tuo seuraava tuossa alhaalla 38 ok, mutta kirjaan kehityskohteita. Sitten oikeastaan tuo keltainen on, että ei ole vastattu tuolla ylimpänä. Ja sitten kahdeksalta tuli jopa, että ihan kiitettävää, että kaikki sujui hienosti. Eli että käytännössä siis OK:sta ylöspäin palaute, niin kyllä ollaan tosi tyytyväisiä. Ja kiitos vielä kaikille toimialalla, että tosi hyvin saatiin harjoitus yhdessä tehtyä ja ollaan tyytyväisiä. Korjattavaa riittää, mutta luottavaisin mielin käyttöönottoon. Kiitokset minun osaltani. Hyvää huomenta kaikille. Tässä äänessä Tommi Peltomo ja kerron hieman tietokonversion näkökulmasta ajankohtaista, kun mennään kohti käyttöönottoa. Ajattelin, että oli oikein kiva tulla tähän seminaariin puhumaan, kun se tietokonversioasiat tulee siinä vuodenvaihteen jälkeen aika pian eteen ja ollaan sitten Go Live-asioissa. Sitä ennen ihan lyhyesti kuitenkin, että mitä tähän mennessä on tapahtunut. Tietokonversion laatu, tuossa Esa kävi hyvin läpi, mitä kenraalissa yleisesti tapahtunut, mutta tietokonversio on ollut aika pitkä projekti ja se on kehittynyt tosi pitkäjänteisesti se laatu. On ollut tosi hienoa, että on ollut avointa keskustelua tämän ympärillä prosessityöryhmissä, päiväpalavereissa, seminaareissa ja me on pystytty koko ajan parantamaan suunnitelmia ja tarkentamaan prioriteetteja, mitä tehdään. Ja laatutavoitteet onkin saavutettu suunnitelman mukaisesti. Tuossa kenraaliharjoituksessakin, vaikka meillä oli vielä se tuotantotestiympäristöjärjestelyt käytössä, niin siitä huolimatta päästiin tosi hyvään laatuun, niin sanottuun Go Live-laatuun, niin kuin oli tavoitekin. Meillä on ollut vähän esillä asiakastiedon haasteita. Toimiala itse nostanut niitä, että meidän täytyy alana saada kaikki mukaan nostaa sitä asiakastiedon laatua. On ollut semmoista tiettyä kohinaa ja keskustelua paljon siitä, mutta siltikin meidän täytyy muistaa, että kokonaisuutena se asiakastiedon laatu on kehittynyt ihan valtavasti tässä viimeisen vuoden aikana. Ja se sitten parantaa sitä datahubin käyttöönottoa ja prosessien käyttöönottoa merkittävästi. Yhtä kaikki, me tullaan tekemään parhaamme, että se Go Live-konversio tulee olemaan niin hyvä pohja datahubin käyttöönotolle kuin mahdollista. Mitä me opittiin kenraaliharjoituksessa tietokonversiossa? Siellä me ollaan tehty tosi monta harjoitusta, mutta vielä niin kuin niiden edellisten oppien lisäksi ehkä korostuu muutama seikka, jota on tähän nostanut. Iterointi, eli tietojen tuominen uudelleen ja uudelleen korjattuna konversiopäivänä on tosi riskialtista. Ja se mahdollistaa sen, että Go Liveissa voisi olla mahdollista, että yritetään vielä tehdä pikakorjaus tuotuihin tietoihin just takarajan umpeutuessa ja sinne lipsahtaakin vaikkapa vähän väärin tehty korjaus. Yhtenä esimerkkinä. Palataan tähän kohta. Toinen tärkeä oppi kenraaliharjoituksesta on, että niitä liiketoimintamääriä täytyy katsoa tarkemmin. Erityisesti Go Liveissa niin käytetään kaikki liikennevä aika semmoiseen varmistuksiin. Kerron tästäkin kohta. Sitten opimme ja saimme palautetta, että projektop-tehtäville ja runbookiin tarvitaan tarkempia kuvauksia sekä poiminta-ajat ja poiminnassa käytettävät jaksot sinne projektop-tehtäville myös. Me on tehty tätä työtä ja jatketaan sitä vielä ja uskonkin, että runbookistakin tulee vielä ennen käyttöönottoa yksi tai useampia uusia versioita, joissa me tarkennetaan sitä suunnitelmaa teidän palautteenne mukaan. Me opimme myös, että suorituskyvyn optimointi Titassa on tärkeää, eli Titta-portaalissa niin suorituskyky riittää. Me ollaan tehty sinne jonotussysteemeitä ja muita,
Tämän optimoinnin kautta me myös huomattiin tämä iterointi, mitä monet osapuolet tekee, kun me ihmeteltiin, että minkä takia joku tietyt suoritusajat poikkeaa, niin se myös johtuu osittain siitä, että siellä oli aika paljon näitä, tehtiin saman tiedon uudelleen tuontia. Toisaalta me opittiin, että suurimpien verkkoyhtiöiden kanssa me käydään myös suoraa keskustelua ja olen kiitollinen, että on päästy tosi nopeeseen ja välittömään puhelinyhteyteen joidenkin osapuolien kanssa. Se helpottaa, että me voidaan näitä suurimpia kriittisiä lähemmäs 500 000 käyttöpaikan tuontitiedostoja niin sitten vähän suunnitella miten, ja seurata tarkemmin, miten ne etenee. Me lisätään tarkkuutta viestintäpohjiin. Se olemme saaneet palautteen ja otan siitä vastuun, että ne on sitten Go Liveissa etukäteen hiottu jo erittäin selkeiksi. Ja me jatketaan, me ylläpidetään avointa keskustelua seurantapalavereissa, jotta meillä molemminpuolinen ymmärrys kasvaa, mitä sitten ikinä eteen tuleekaan vielä. Siitä on saanut positiivista palautetta paljon, että on hyvä meininki, että uskaltaa nostaa asioita esille puolin ja toisin, mitä tietokonversiossa tapahtuu. Vielä tarkemmin tuosta, mitä tarkoitan tietojen iterointia, liiketoimintatiedot sanoilla. Eli se iterointi konversiopäivänä on riskialtista, kuten tuossa mainitsin. Totta kai huolellista testausta ja aineistojen iterointia pitää tehdä, mutta mielestäni ne olisi tehtävä ennen niitä varsinaisia konversiopäiviä, eli esikonversiopäivä ja pääkonversiopäivä. Nyt kun meillä on tämä webinaari käynnissä ja tuolla meillä se kysymys, kommentointimahdollisuus on auki, niin valottakaa ihmeessä, jos paikalla on ihmisiä kertomaan, että miksi tällaista konversiopäivänä tapahtumaa iterointia pitää pystyä tekemään, jos on joku looginen syy sillä. Toinen seikka oli tämä liiketoimintatietojen määrien tarkkailu. Ja liiketoimintatiedolla mä tarkoitan sitä, että montako sopimusta, käyttöpaikkaa, tuotetta, mittausaikasarjaa siirtyy Titasta datahubiin. Näitäkin olisi hyvä tarkistaa etukäteen. Ja Tittaan, kun ne tiedot on viety, niin on vielä hyvä tarkistaa, että ne vastaa oikeita. Nostan tämän esiin siksi, että joka harjoituksessa on kuitenkin löytynyt 1-3 osapuolta, jolla on jäänyt joku merkittävä määrä liiketoimintatietoa puuttuu. Poimintateknisistä syistä tai jostain muusta tuntemattomasta syystä. Osa niistä on saatu siinä lennossa korjattua ja hyvä niin, ja osa on jäänyt sinne voimaan, jos ei ole näitä liiketoimintatietomääriä tarkastettu. Eli se pelkkä tiedostojen oikeellisuus tai tekninen oikeellisuus ei tosiaankaan riitä, että tästä täytyy olla tarkka. No me ruvetaan valmistautumaan siihen Go Liveen. Ja tässä hieman kertausta siitä, kun me valmistauduttiin jo kenraaliin, joka sinänsä tätä tapahtumaa simuloi, niin otetaan vielä kertauksena, mitä me tietokonversiossa tässä joulu- ja tammikuun aikana voimme tehdä. Ensimmäinen on tämä tekninen tarkkuus, että konversiotuotokset on teknisesti oikeanlaisia. Tämä korostuu nyt, olen saanut avoimia kommentteja tiketeillä ja sähköpostilla myöskin, että eri osapuolilla vielä ne tietojärjestelmien versiot päivittyy, poimintatyökalut päivittyy, tulee muita liiketoiminnasta johtuvia muutoksia, niin on ollut tosi hieno saada tiketeillä niin kuin suunnitelmia ja tarkempia tietoja siitä, että nämä aiotaan testata ja myöskin, että minkälaisina päivinä ja niin edelleen. Kuulostaa tosi hyvältä, että on suunnitelmat, että järjestelmien vaihtuessa ne testataan. Liiketoimintatiedon tarkkuus, jos tämä ei tässä vielä auennut, niin tätä on hyvä treenata myös siinä ennen varsinaista Go Livea. Varsinkin siitä konversiosta päävastaava henkilökin on kartalla siitä, mitä sinne portaaliin viedään ja että sitten tulee henkilö, joka näitä toteuttaa, niin tulee varmistaneeksi, että sinne on viety oikeat määrät sitä tietoa konversiopäivinä. Laatu on tietenkin tärkeä, eli nyt ykkös- ja kakkosluokan virheitä ruvetaan minimoimaan ja ymmärretään nyt, että nyt on tosi kyseessä sitten Go Liveissa, eli jokainen poikkeama, niin se tulee
aiheuttaa ongelmia siellä datahub-prosesseissa. Ja tietenkin meillä vähän helpompi tilanne tulee laadun kannalta olemaan, koska meillä ei tule olemaan niin sanotut kuumat tietojärjestelmät, vaan meillä on se jäädytysjakso silloin go-liveissa, mutta ei me voida tuudittautua pelkästään sen varaan, vaan kyllä meidän täytyy sitä tiedonlaatua vielä tarkkailla. Sitten luotettavuus datassa, eli duplikaattien tuominen dataan, on hyvä välttää tarpeettomia duplikaatteja ja datan aukkoja. Täsmällisyys, se, että se on poimittu oikealta suunnitelman mukaiselta ajankohdalta. Erityisesti siinä meillä on se niin sanottu 6 viikon sääntö siellä asiakastietojen puolella ja sopimustietojen puolella. Ja sitten mittaustiedoissa ne poimintajaksot esi- ja pääkonversiossa, niin niissä on hyvä olla tarkkana. Ja sitten tietysti ihmiset on se tärkein, eli se osaamisen varmistaminen, että meillä on toteuttajat tietokonversiolle ja varahenkilöt siihen go-liveen. Tehtävien sisältö kannattaa tarkistaa etukäteen ja käydä mielellään vielä sen varahenkilön kanssakin läpi, että miten tämä tehtäisiin. Ja vielä muistutuksena, Titta on käytössä harjoittelua varten aina. Ja tietysti pois lukien meillä on 5.1. se ylimääräinen yhdenmukaisuustarkistus. Tai jos tulee joku huoltokatko, niin sitten me ilmoitetaan siitä. Mutta se on tärkeä homma valmistautua go-liveen ja käyttää sitä Tittaa siinä tiedon validoinnissa. Ja aasinsiltana tuosta 5.1. päivästä, niin vielä sananen tuosta ylimääräisestä yhdenmukaisuustarkistuksesta. Meillä oli yksi tässä, tehtiin 9. päivä ja nyt 5. päivä tammikuuta on seuraava. Muistakaa GSR:n päivitykset edellisinä päivinä, eli verkottua siinä 3. päivä ja myyjät hakee ne 4. päivä. Se 9. päivä tehty tarkistus, tulosten läpikäynti on edennyt. Olen lähettänyt sähköpostin tämmöisen vähän uutiskirja tai tietokonversion kuulumisia tyyppisen tiedotteen tästä eilen kaikille tietokonversioon osallistujille. Postin saavat kaikki, jotka ovat rekisteröineitä Titta-käyttäjiä. Ja sieltä voitte sitten tarkastella niitä selittäviä tekijöitä, miksi meillä vähän tulokset poikkesi. Asiakastietojen laatuhaasteet on ollut esillä ja siinä 9.12. tarkistuksessa me nostettiin esille kaikki virheet, mitä sinne Dittaan on noussut. Ja muistutuksena vielä, että näissä ulkoisten rekisterien tarkistuksessa pätee sama sääntö, että siellä kun tiedot tarkistetaan ulkoisesta rekisteristä vain kerran, jos meillä on vaikka uniikki kombinaatio, etu ja nimi, niin se tarkistetaan, on tarkistettu kenties aiemmin, ja jos ei tässä kombinaatiossa mikään tieto muutu, niin sitä ei käydä uudelleen sieltä ulkoisesta rekisteristä tarkistamassa. Tästäkin löytyy lisätietoa siitä mun uutiskirjeestä. Ja asiakastietojen laadun korjaamista tulee jatkaa. Ulkoiset rekisteritarkistukset on herättänyt paljon kysymyksiä ja niistäkin siinä uutiskirjeessä, mutta tietoja korjataan tietysti yhtiön parhaaksi katsomilla menetelmillä ja tietysti vaan oikeaan suuntaan, vaikka nämä ulkoiset rekisterit ei aina täydellisiä korjausehdotuksia antaisikaan. Kiitos minun puolesta ja seuraavaksi ääneen tulee sitten Jyrki. Tuossa tuli muutama kysymys, mutta sä Tommi varmaan vastaat niihin sitten lopuksi. Okei. Valmistautumisesta käyttöönottoon käydään läpi. Eli koolaavia aikataulu näkyy tuossa teille näytöllä. Ja ruvetaan käymään sitä vähän tarkemmin läpi. Koolaavin käynnistys niin alkaa virallisesti 10.1. kun tehdään päätös go-liven käynnistämisestä. Siitä perään keskiviikkona niin järjestetään kick-offi, eli ensimmäinen seurantapalaveri ensi vuodelle niin on 2 tunnin mittainen, jossa käydään sitten tarkasti käyttöönotto läpi. Seurantapalaverit alkaa sitten perjantaista 14.1. Pääsyoikeuksien alustaminen alkaa kuitenkin jo 3.1.
Nythän me kenraaliharjoituksessa jo niin laitettiin pääsyoikeudet pääsääntöisesti kuntoon, eli nyt tarvitsee jumpata enää muutokset sen kenraaliharjoituksen jälkeen niin paikoilleen. Ja nyt tällä kertaa niin ne ilmoitetaan tiketeillä. Ja me uskotaan, että niitä muutoksia tulee rajallinen määrä, niin sen takia tiketeillä tukipalveluun niin saadaan suoraan tehtyä niin kuin korjaukset. Varmenteet uusitaan käyttöönotossa ja varmentajien hakua pääsee tekemään sitten tuossa 19. päivä ensimmäistä alkaen. Täällä meidän päässä DataHub laitetaan tuotantovalmiuteen 17. päivä ensimmäinen mennessä, jonka jälkeen niin meillä on vähän alustavia tehtäviä. Ja 28.1.–11. päivä helmikuuta niin on varattu sitten osapuolille yhteystestien tekemiseen ja sitten yhteyshenkilöiden ja pääsyoikeuksien niin päivitykseen. Ja tekninen valmius tulee olla sitten 14. päivä helmikuuta. Sitten esikonversio ja vaiheittaiseen prodattia alasajoon, ja niin kuin Tommi tuossa äsken kertokin, niin 5. päivä ensimmäistä on ylimääräinen yhdenmukaisuustarkastus. Sitten esikonversio alkaa tuossa 18. päivää ja mittaustiedot on toimitettu 24. päivä ensimmäistä mennessä. Ja siitä tulee niin tarkempaa ohjeistusta ja muuta lähempänä. Sitten tuolla tammikuun lopussa alkaa myös product-prosessien alasajo ja puskureiden käyttöönotto. Ja nyt ensimmäistä kertaa ihan oikeasti ne ajetaan product-prosessit alas. Eli tähän asti ollaan vaan tehty mentaaliharjoituksia, mutta nyt tehdään ihan oikeasti. Ja kun meillä on noin seurantapalaverit maanantai, keskiviikko, perjantai, niin ideana on, että me kerrotaan aina edellisellä viikolla, että mitä tapahtuu seuraavalla viikolla tämän alasajon suhteen ja opastetaan tekemään asioita oikein ja varmistamaan, että oikeat asiat tapahtuu. Sitten tuolla 9. päivä helmikuuta illalla on semmoinen jännä päätöspiste, että päätetään, että pääkonversio voi alkaa ja ydinjäädytysjakso voi alkaa. Ja nyt on toi pääkonversio Tittaan ja sitten Titasta migraation DataHubiin tullaan tekemään niin samalla kaavalla ja samoilla. Samaan tapaan kuin miten tehtiin kenraaliharjoituksessa, se onnistui tosi hyvin. Ja ennen pääkonversiota on sitten taas GSR-tunnuksien päivitys, joka tehdään yhden päivän aikana. Sitten silloin 10. päivä tosissaan alkaa ydinjäädytysjakso ja sitten niin kuin lopetetaan prosessien käsittely ja ruvetaan jäätymään. Helmikuussa todennäköisesti pakkasetkin aika kovat. On myös tämmöinen tunnelmakin jäädytyksen mukainen. Sitten mennään tuohon käyttöottoviikonloppuun. Ja käyttöottoviikonlopun torstaipäivä tullaan vetää samalla tavalla kuin kenraaliharjoituksessa. Eli aamuun about 5 mennessä niin on migraatio DataHubiin valmis. Sen jälkeen tulee tarkastukset. Smoke-testaukset. Sitten me ollaan laitettu teille kysely, että olettehan valmiita käyttöönottoon. Päätöksentekoa varten tarvitaan niin myös kaikkien niin kuin yhtiöiden tiedot, että siellä ollaan valmista. 14.15 niin meillä on analyysi, sitten ohjausryhmä, sitten on vielä seurantaryhmä, jossa markkinoiden edustajien kanssa niin keskustellaan tilannetta, ja 19.30, kun ohjausryhmä tekee go-päätöksen, niin siitä lähtee sitten viestintä, että siirrytään puskurien purkamiseen. Perjantaina kello 6 niin alkaa verkkojen puskureiden purku, ja nyt 5.45, kun me avataan prosessit, niin se on se go point of no return, eli sen jälkeen niin ei ole sitten enää paluuta vanhaan, että siitä,
siitä niin edetään sitten DataHub-käyttöönottoon ihan varmasti. Verkkojen tulee purkaa puskurit kello 11 mennessä, jonka jälkeen niin tehdään pieni analyysi niin, että 11.45 on ohjausryhmä, jossa tarkistetaan, että ollaan ongelmitta etenemässä. Kun ohjausryhmä tekee co-päätöksen, niin sitten 12.30 niin jo infosessio ja kello 13 niin alkaa sitten myyjien puskureiden purku. Ja käytännössä käy niin, että kello 13, kun prosessit avataan ja alkaa puskureiden purku, niin siitä alkaa sitten ihan normaali tapahtumien sanomaliikenne. Eli silloin niin kuin, ollaan jo niin kuin täysin käyttöönottomoodissa. 9 mennessä illalla tarvittaisiin niin sekä myyjiltä että verkoilta niin, raportti poikkeamista, jotta kello 22 ohjausryhmässä niin voidaan katsoa, että ollaan oikealla tasolla. Ja siitä lähtee sitten viestintä, että siirrytään mittaustietojen loppulataukseen. Kuitenkin niin, että 9 aamulla on uusi ohjausryhmä tsekkaamassa tilanteen, eli tuossa meillä on tuommoinen lepotauko ja pieni bufferi varulta rakennettu, jotta varmasti saadaan sitten 9.30 pidettyä infotilaisuus, jossa kerrotaan, että mittaustietojen loppulataus alkaa 10. Ja tämähän on nyt sitten muutos kenraaliharjoitukseen, että mittaustietojen loppulataus ei ala 6, vaan se alkaa 10. Ja niin, että kun verkot alkaa niin lataamaan mittaustietoja, niin sitten myyjät alkaa noutamaan niitä. Ja tavoite on, että 9 mennessä ollaan valmiita. Samaan aikaan, kun ajetaan mittaustietoja sisään ja noudetaan niitä, niin on sitten puskurin purkamisen niin validointi ja korjaukset ja raportti onnistumisesta. Ja nyt meillä on meidän päässä niin vahva varautuminen siihen, että tuossa tulee tikettejä ja tukipyyntöjä joudutaan jonkin verran tekemään korjauksia, niin suosittelen myös siellä yhtiöissä, että varaudutte riittävällä määrällä resursseja lauantaiksi ja sunnuntaiksi niin tarkastamaan ja katsomaan tilanteen ja tekemään mahdollisia korjauksia. Se, että on tehty korjaukset ennen maanantai-aamua ja päästään lähteä niin kuin puhtaalta pöydältä tuotantokäyttöön, niin on paljon helpompi kuin se, että tekemiset jäisi maanantaille. Lauantaille on kello 18 niin laitettu ohjausryhmä ja sen jälkeen 19 info, jossa keskustellaan toimialan kanssa, että miten menee, ja sitten sunnuntaina kello 12 on myös ohjausryhmä niin, että kello 13 on sitten taas info. Ja pyritään siihen, että sunnuntaina kello 13 niin me saadaan kertoa teille, että vähintään 94% loppulatauksesta niin on valmiina. Sitten kun siirrytään maanantaille, niin heti 7.30 aamulla niin ollaan herätty tsekkaamaan, että missä mennään. Ja maanantainahan taseselvitysvastuu niin vaihtuu sitten DataHubille. Kello 10 kerrotaan, että mittaustiedot on purettu ja loppulataus on valmis ja tuotantokäyttö on käynnissä. Ja meillä on tuossa vahva niin tuki järjestettynä siihen, että pystytään valvomaan ja seuraamaan ja tukemaan niin DataHubin toimintaa. Sitten samalla tavalla kuin kenraaliharjoituksessakin, niin toi aikarajojen muutos tapahtuu tuossa maanantai- ja tiistai-välisenä yönä, eli tarkoittaa, että tuossa on toi maanantain aikana voidaan tehdä puskureen purkamiseen korjauksia, mutta sitten tiistaina niin ollaan sitten ihan normaalissa tuotantokäytön
tuotannollisissa aikarajoissa. Semmoinen käyttöottoviikonloppu tulossa sitten tuossa helmikuun 19.–20. päivä. Sitten noista päätöspisteistä näkyy tuossa ruudulla, niin tähän semmoinen huomio, että silloin käyttöottoviikonloppuna 19.–20. päivä, niin silloin me laitetaan yrityksiin validointidokkarit, joilla kysytään, että miten puskurien purkaminen on onnistunut, mutta sitten kun on tehty toi, tai 7.30 on todettu, että puskureiden purkaminen ja mittaustietojen loppulataus on valmis, niin me vapautetaan teille tämmöiset validointitehtävät, joilla pyydetään teitä kertomaan, että miten sähkömarkkinat toimii teidän näkökulmastanne. Ja se sitä varten, että me pystytään täällä niin reagoimaan paremmin ongelmiin ja tekemään sitten 4.3. päätöksen, että DataHubin käyttöönotto on valmis. Tähän semmoiset huomiot vielä, että huomioikaa, että teillä on riittävä määrä resursseja sitten töissä tuosta maanantaista 21. päivä helmikuuta alkaen. Tämä muistutus sen takia, että silloin on hiihtolomaviikot käynnissä. Jonkun verran varmaan jotkut, jotka haluaisi hiihtolomalla loman pitää, niin ei pysty sitä pitää, koska varaudutaan tähän DataHubin ensimmäisiin päiviin. Se kannattaa varautua. Ja sitten toki tehdään myös niin tämmöinen koronasuunnitelma, että jos joudutaan niin olemaan etänä tai jos porukkaa sairastuu koronaan, niin että on sitten varahenkilöt mietittynä. Semmoinen riskisuunnitelma niin resursseista niin kannattaa tehdä nimenomaan tuohon käyttöönoton jälkeiselle ajalle. Toki myös käyttöönoton ajalle tuohon käyttöönottoviikonlopulle, mutta huomioikaa tuo myös. Sitten viestintää pyydetään niin parantamaan koko ajan ja nyt tällä hetkellä kokonaiskuva tehtävistä ja viestinnästä näyttää tältä. Kerttu kertoo siitä kohta vielä tarkemmin, mutta niin, että projektopin rooli on se, että siellä on noin kaikki käyttöönoton tehtävät teille, kyselyt, validoinnit ja aina kun me vapautetaan tehtäviä, niin laitetaan sähköpostinotifikaatiot, että nyt nämä tehtävät saa tehdä. Ja kannattaa katsoa, että teillä on vastuuhenkilöt oikein siellä projektopissa, niin jotta oikeat ihmiset saa notifikaatiot. Ja vastuuhenkilö voitte vaihtaa joksikun muuksikin. Mutta se, että kuka ihminen tekee teillä, tai kuka on se henkilö, joka hoitaa, että kyseinen tehtävä tulee tehdyksi, niin kannattaa tämä henkilö olla vastuuhenkilönä, jotta hän saa sen sähköpostinotifikaatio. Sitten valmistautuminen käyttöönottosivu, siellä on tiedotteet, näkymät tehtäviin ja kaikkea muuta ohjeistuksia. Ja varmaankin niin, että nyt kun mennään tuohon käyttöönottoon, niin tuo valmistautuminen käyttöönottoon sivun tiedotteet osio on se, mistä nopeiten saa viestiä. Se on kaikkein nopein päivitettävä ja panostetaan, että se pysyy erittäin hyvin ajantasalla. Sitten meillä on tukipalvelu, sinne kaikki tukipyynnöt ja sieltä niin saa vastauksia ja sitten siellä on tämä tiedotteet banneri, johon niin pyritään aina kertoa, että jos meillä on ongelmia. Uutiskirjeitä ja pyritään siihen, että uutiskirjassa kerrotaan entistä tarkemmin käyttöönoton etenemistä myös positiivisista asioista. Toki ongelmatilanteissa pyritään olla hiukan nopeampi ja sitten on nämä konversioiden hallinnan sähköpostit, mistä Tommi tuossa mainitsikin, jotka on kohdistettu nimenomaan siihen konversioihin liittyviin henkilöihin. Ja sitten maanantai, keskiviikko, perjantai, seurantapalaverit ja sitten nuo viikonlopun ylimääräiset, niin niissä keskustelua. Ollut tosi hyvin aktiivisuutta, nyt kenraaliharjoituksissa oli pitkälle yli 300 ihmistä paikalle ja onneksi Teamsiin nykyään se yli 300 ihmistä saakin.
Ja sitten vielä lopuksi, että mitä tapahtuu seuraavaksi, niin 3.1. alkaa pääsyoikeuksien ilmoitus, 3.-4. päivä on GSN-tunnuksien päivitys, ylimääräinen yhdenmukaisuustarkastus ja sitten se jännä päivä. 10.1. kun tehdään KOU-päätös ja lähdetään sitten täysillä käyttöönottoon. Tästä mun osalta yksi kommentti taisi tulla, että hyvä, että saa levänneenä aloittaa lauantain. Niin kiitos, kiitos. Näin oli tarkoituskin. Jes, eli loppuun sitten vielä vähän asia ensi vuoden viestinnästä. Jyrki on vähän ohimennen asiaa kertoikin tämän tiimoilta, mutta tosiaan meillä on ihan julkisesti julkaistu meidän ensi vuoden viestintäsuunnitelma tuolla Datahub-palvelut -portaalissa. Sitä jokunen meiltä toivoikin ja pyyntöön vastasimme. Ja luonnollisesti viestinnän painopistealueet ensi vuonna on siellä Datahubin käyttöönotossa ja sitten myöskin sitten Datahub 2.0 käyttöönottoon valmistautumisessa. Ja tuossa näkyykin vähän tätä sisältöä, mitä kaikkea sieltä viestintäsuunnitelmasta löytyy. En nyt ihan yksityiskohtaisesti joka osa-aluetta tässä esityksessä käy läpi, mutta katsotaan yhdessä nuo pääkohdat, että mitä tämmöisestä suunnitelmasta löytyy ja miten viestintää sitten ensi vuonna on suunniteltu tehtävän. Ja varmaan se tärkein eli viestinnän päämäärä niin on, että sitten ensi vuonna keskitytään viestinnällä tukemaan Datahubin käyttöönoton onnistumista ja kehitetään sitten viestintää ja Datahubia vastaamaan niihin tulevaisuuden tarpeisiin aktiivisessa vuorovaikutuksessa asiakkaiden kanssa. Eli myöskin tämä vuorovaikutus on erittäin tärkeää ja sitä pyritään myöskin parantamaan tämän viestinnän osalta. Ja tässä vähän vuosikelloa, eli mitä kaikkea on suunniteltu tapahtumien osalta ja viestinnän osalta. Tänne on nyt kolmekin tämmöistä ihan live-seminaariakin aikataulutettu. Toivottavasti päästään sitten ensi toukokuusta lähtien myöskin tämmöisiä live-tilaisuuksia sitten viimeistään pitämään. Ja totutusti, ja mitä Jyrki jo näyttikin, niin webinaareja sinne ja seuranta-infopalavereita on aikataulutettu ja vielä aikataulutusta tehdään klinikoiden ja muiden tapahtumien osalta ja julkistetaan niitä päivämääriä aina sitä mukaan, kun saadaan sitten aikataulutettua. Ja siellä näkyy myös tuo Datahub 2.0-sertifioinnin avaaminen Q3. Ja sitten energiamessutkin siellä on, missä on suunniteltu Datahubista vähän esiteltävään. Ja sitten loppuvuodellekin myöskin webinaaria ja keskitytään sitten jo vahvemmin tuohon Datahub 2.0-koulaiviin. Ja meidän viestinnällä sidosryhmät olette te, eli sähkömarkkinaosapuolet, jakeluverkonhaltijat, vähittäismyyjät ja muut verkonhaltijat ja yhtä lailla toki palvelun tarjoajat ja sitten järjestelmätoimittajat. Ja unohtamatta sitten etujärjestöjä ja viranomaisia, varsinkin tässä käyttöönottovaiheessakin nyt on kuitenkin tiiviisti mukana meidän kanssa seuraamassa käyttöönoton etenemistä. Ja toki Datahub-viestintää kaikille, ketkä kiinnostuneita ovat, niin suunnataan. Ja tuosta itse käyttöönotosta, niin sen viestintää tehdään sitten tuon Datahub-rampuukin mukaan määriteltyjen viestintäpisteiden mukaisesti. Ja siihen on olemassa tämmöinen ihan oma sisäinen viestintäsuunnitelma, jota nyt ei tähän julkaistuun versioon ole sisällytetty. Se on sitten vähän laajempi ja sisältää ihan yksityiskohtaisesti ne viestit, mitä sieltä lähtee. Tässä vähän koeponnistettiin jo sitten kenraaliharjoituksessa tätä viestintämallia ja sitä käyttöönoton viestintää. Ja pyritään mahdollisimman monikanavaisesti viestimään niin, että ne viestit teidät tavoittaa ja vähän kohdentamaan sitten kohderyhmät huomioiden. Ja nimenomaan tätä vuorovaikutusta varsinkin näillä seurantapalavereilla, mitä tiiviisti tullaan järjestämään, niin halutaan jatkaa. Ne on ollut hyviä ja toimineet hyvin.
Ja asia varmasti, mitä viestinnän suhteen siellä päässä moni mies miettii, että mitä apuja ja vinkkejä saisi loppuasiakasviestintään. Tosiaan DataHubhan on loppuasiakkaille taustajärjestelmä ja sähkömarkkinatoimijat voitte viestiä sitten asiakkaille DataHubista omissa viestintäkanavissamme, että DataHub ei aktiivisesti tätä loppuasiakasviestintää tee. Mutta yleistä tietoa DataHubista niin on ihan Fingridin kotisivuilta kuluttajille löydettävissä sekä sitten ollaan yhteistyössä käyttöönottotyöryhmän kanssa tehty tämmöinen kuluttajaesite, mitä voi vapaasti hyödyntää. Ja myöskin sitten, kun nämä uudet käyttöpaikkatunnukset otetaan käyttöön, niin varmasti siihen verkkoyhtiöillä sitten viestintää tarvitaan. Ja ET on tästä julkaissut ohjetta, mitä voi sitten siihen tukena hyödyntää. Tässä materiaalissa sitten linkit vielä näihin mukana. Ja miten viestimme? Tosiaan meillähän viestintäkieli on suomi, joskin toki tämmöistä tiedotetyyppistä ja muuta materiaalia kotisivuilta löytyy sitten englanniksikin ja ruotsiksikin. Tietosuojaan liittyvä viestintä on tärkeää ja tämmöistä ihan yleistietoa henkilötietojen käsittelystä myöskin tuolta Fingridin kotisivuilta löytyy ja sieltä löytyy Fingridin tietosuojaselosteet. Ja tosiaan tässä sitten kun käyttöotto lähestyy, niin toki sähköyhtiöiden olisi tärkeää niin kuin informoida näitä rekisteröityjä muutoksista tässä tietojen käsittelyssä. Ja ET:ltä tähänkin on löydettävissä ohjeistusta, mitä voi sitten sen apuna käyttää. Ja tähän vielä nopeasti kertailen näitä meidän viestintäkanavia. Jyrkikin niistä jo mainitsi, eli DataHub-uutiskirje on yksi meidän pääviestintäkanavista, missä kerrotaan näitä ajankohtaisia aiheita. Ja seurataan sitten tiiviisti tämän käyttöönoton etenemistä ja missä sen suhteen mennään. Ja jos et vielä ole tilannut uutiskirjettä, niin sen saa tilaamalla tosiaan tuolta datahub@fingrid.fi osoitteesta, niin pääsee sitten postituslistalle mukaan. Ja DataHub-uutisvirta on varmaan monille tuttu kanava tuolla DataHub-palveluissa, tämmöinen kanava tämmöisen nopeaan viestintään, missä voi sitten koko toimialalle jakaa sitten tiedotteita ja ajankohtaisia uutisia. Niitä voi sinne pienelläkin kynnyksellä laittaa. Ja jos liittyy DataHubiin se uutinen, niin toivotaan, että käytetään tuommoista DataHub-tagia, niin sitten ne DataHub-uutiset saa sieltä suodatettua nopeasti näkyviin. Ja Jyrki jo tuossa mainitsikin tästä valmistautuminen käyttöönottoa sivulta. Ja sitä kannattaa tosiaan tässä seurata sitten aktiivisesti ja siellä näitä julkaistuja tiedotteita, niin sinne nopeasti päivitetään sitä tietoa etenemisestä ja tilanteesta. Ja Project Opin myöskin Jyrki tuossa jo kävi läpi, ja mitä siellä tapahtuu, eli sieltä kautta sitten pääsette niitä tehtäviä kuittaamaan ja löydätte ohjeistuksia sitä käyttöönoton tehtävistä. Tokihan meillä näitä sähköisiä palveluja löytyy, Tittaa, Tepaa, missä sitten myöskin niihin liittyvää viestintää tehdään. Ja tuossa on vielä linkki tässä esitysmateriaalissa, missä on kaikki meidän sähköiset palvelut ja niiden roolit kuvattuina. Voi käydä sieltäkin ihmettelemässä, että mitäs kaikkia palveluita tähän DataHubiin liittyy. Ja tukipalvelu on se kanava, mitä kautta toivotaan teiltä kaikki tukipyynnöt ja palautteet. Ja myöskin hyödynnetään sitten häiriöviestinnässä sen etusivua, eli jos on joku tilanne päällä, niin siellä sitten teille tiedotetaan kyllä. Ja kaikki meidän tosiaan nämä tapahtumat, koulutukset, webinaarit löytyy tuolta tilaisuut ja webinaarit sivun alta DataHub-palveluista. Ja pystyy sitten jälkeenkin päin käydä näitä meidän palavereita ja tilaisuuksia sitä kautta vielä katsomassa. Ja kaikki isompi uutisointi niin myöskin menee sitten Fingridin kanavien kautta, eli tehdään myös ihan julkisia tiedotteita ja Fingridin emoyhtiön uutiskirjeessä myöskin nostetaan nämä meidän kaikki tärkeimmät pääkohdat, niin käyttöönotostakin sitä kautta kyllä. Ja siellä näkyy linkki sitten tässä materiaalista, mistä voi tuon Fingridinkin uutiskirjeen käydä tilaamassa, jos ei vielä sillä jakelulistalla ole.
Mä tässä vähän nopeasti juoksin läpi, että saataisiin aikaa vähän meidän kysymyksillekin, mutta tässä on vielä linkki. Tosiaan olette aika mukavasti antaneet viestinnän osalta palautetta meille ja siitä napataan kiinni ja yritetään saada siihen yhä enemmän nopeutta ja vuorovaikutteisuutta. Mutta ja lähettäkää jatkossakin palautetta tuolta tukipalvelun kautta ja jos ei tukipalvelun tunnuksia ole, niin tuossa on myös linkki tämmöiseen yhteydenottolomakkeeseen, millä sitä palautetta voi lähettää meille päin. Ja Jyrki tässä näitä tapahtumia taisikin käydä jo läpi, niin ne nyt lähinnä vaan jää tänne materiaaliin sitten vielä teidän tiedoksi, mutta kannattaa sieltä tilaisuudet ja webinaarit sivulta käydä kurkkimassa noita tulevia tapahtumia, niin sieltä ne kaikki löytyvät kyllä. Mut tässä vielä, että keritään, niin otetaan sitten kysymyksiä, jos Tommi haluaa kommentoida näitä paria kysymystä, mitä saatiin. Hyvä, kiitos kommenteista. Otan tuosta kiinni muutamasta tietokonversioasiasta. Tuossa kiitos lisätiedosta onkin kerrottu tästä iteroinnista, jota osapuolet tekee sen takia, että saadaan virhemäärät minimoitua, koska markkinatapahtumat niitä luo. On hyvä tosiaan, että teette näitä, mutta tähän se minun nostama riski juuri liittyy, että jos niitä tehdään viimeisinä päivinä, niin silloin täytyy huolehtia myöskin, että se aineisto, testattu aineisto, niin se pysyy aina yhtä ehyenä ja ei tule sitten viime tingassa mitään yllättävää virhettä niihin tuotaviin aineistoihin. Mitä tulee tähän iterointiin sitten siinä Go Liveissa, niin esikonversiossa niin otetaan kuumista järjestelmistä ja siellä on varmasti sitten sitä markkinaprosesseista johtuvaa niin sanottua poikkeamaa, mutta sitten varsinaisessa pääkonversiossa se jäädytyksen pitäisi kyllä auttaa meitä, eli silloin niitä virheitä ei paljon ole. Ja siinä täytyy tosi paljon käyttää harkintaa, kun tietomassat on valtavia, että siinä konversiopäivänä ensisijaisen tärkeintä on, että se laatu täyttää laatukriteerit ja se on ajoissa titassa. Ja sitten jokainen osapuoli tekee sen päätelmän siitä, että jos siellä on vaikka ihan muutama virhe valtavassa massassa, että kannattaako riskeerata sitä kokonaisaikataulua niiden korjaamisen takia. Sitten kysyttiin erikseen, että onko Titta käytössä esikonversion jälkeen ja ennen varsinaista pääkonversioa tai ylipäätään onko Titta aina käytössä, oli toinen kysymys, niin kyllä se on käytössä ja sitä varten se palvelu on rakennettu, se on käytössä tästä päivästä eteenpäin sinne Go Liveen asti. Ja Tittahan toimii siten, että silloin kuitenkin kaikki varmasti ymmärtää, niin siinä ylimääräisenä yhdenmukaisuustarkastuksena saati esikonversio- tai pääkonversiopäivinä tehdään vaan niitä suunnitelman mukaisia tehtäviä. Mutta muulloin sitä saa käyttää iterointiin ja testaamiseen. Sitä saa myös käyttää esi- ja pääkonversion välisenäkin aikana siihen testaamiseen. Jos joku miettii, että miten se Titta toimii, niin siellä kun tehdään esikonversion jälkeen se yhdenmukaisuustarkistus, niin se yhdenmukaisuustarkistus kyllä tallentaa ne tiedot, mitä te olette esikonversiossa tuoneet. Eli te voitte sitten niin kuin esikonversion jälkeen, kun me lupa annetaan, niin sitten testausta jatkaa aina kohti sitä pääkonversiota. Yes, ja kommenttina täältä oli tullut myös, että olisiko järkeä koordinoida yhteisesti loppuasiakasviestinnän ajoitusta, muun muassa loppuasiakasportaalin avausta. Toki vastuu on osapuolilla, niin juurikin näin, mutta varmasti tämmöinen koordinointi kuulostaisi ihan hyvältä idealta ja voidaan miettiä, että mikä voisi olla foorumi, että tämmöistä voisi pohtia yhteisesti. Mutta aika meillä juoksee kovaa vauhtia ja tosiaan oikein hyvää joulun odotusta kaikille ja vielä minunkin puolesta suuret kiitokset kenraaliharjoituksesta koko toimialalle ja webinaarien parissa sitten kuullaan jälleen ensi vuonna. Kiitokset ja palataan sitten ensi vuonna asiaan.